siirrä. Miten te aiotte nyt puuttua työmarkkinaongelmiin? Mä voisin tehdä osaa sen. Taas. Enää elää tuossa. Herra presidentti, kommenttinen piispojen arkipyhä lausunnon vuoksi. No herra presidentti, onko totta, että teidän valtiovierailu on Nepaliin? No nyt on toimittaja korva pettänyt. Napoliin lähtee ensi kuussa. Kartajälveri sootalla. Terve, terve. Terve, hei. Ja hyvät ja kiitos. Täten vihkin tämän paatin Silja Serenadeksi. Ei osunut ensimmäistä. Täten vihkin tämän paatin Silja Serenadeksi. Hyvä herra presidentti. Lähdetkö itse Turkan 7 veljestä? Montako veljestä? 7. No vihdoinkin tasavallan instituutio saadaan paikalle. Viikkojen yrittämisen jälkeen. No niin. Teissä on rasituksen piirteitä. Mistä se johtuu, presidentti Turhapuro? On niin paljon etustushommia tässä työssä ollut ja ei ole ehtinyt oikein koisailla. No miksi te halusitte tätä työtä? Miksi? No en tiedä. En ole varman päälle. Se ei ole aivan selvä mulle, miksi mä halusin, mutta kun eteenpäin täytyy ihmisen yrittää. Niin te päädytte tämän jälkeen. Teistä voi tulla burnout presidentti tällä minulla. No ei, en mä usko, että musta ihan Suomen presidentti vaan. Kyllä tää toten sanoakseni on himppuliiga vaatimaton niin kuin Kuninkaanlinnassa. Ressalinnan ne saattais vielä toimiakin, mutta kyllä me nyt joututaan tekemään jonkin verran laajennuksia. Mä kotosalla raapustelinkin tähän pikkusen piirustuksia tuota. Niin kuin näiden insinööri, niin tornit me laitetaan kulmiin, YKK ja neljäs on siellä sitten fasaatin takana. Ja sitten tämmöinen kunnon sisääntuloaukko, niin kuin laskusiltaportilla. Semmoinen läppäsysteemi siinä. Ja sisäpihalle panemme tuota niin suihkulähteen tai pari. Ja on siinä muutakin, tarkkaa katsoa tuota piirustusta. Minä jätän tämän insinöörille ja jos ette ymmärrä, niin soitto vaan. Ja sikäli.